Tero Vaara on Mamba-yhtyeen laulaja, lauluntekijä, ollut alalla kohta 40 vuotta. No mulla oli valmiina puolen tusinaa kappaleita ja mä valikoin tällaisen rakkauslaulun, koska sillä alueella olen parhaiten lauluntekijänä kotonani. No mä katsoin tuossa, että ensimmäisestä kerrasta, kun pyrittiin syksyn säveleen, on nyt melkein, 38 vuotta, niin ajattelin, että olisi aika lämmittää näitä pyrintöjä.